Minne se user config piti laittaa? Task Force Radio vai? Quit. Aika kauas projektia, että kokteluvia. Kymppi-ykkönen. Mitä kaukopaikka? Otetaan kauko tohon metsän laitaan vasemmalle. Ase alas, äläkä pidä ylös. Eteenpäin suunnittaa. Ajatella. Mitä te tarvitte? Mihin joukkueeseen mä menen? Ihan vittu osaat päättää. Ootko... Mikä on sun ryhmä? Alfa 1 Joo, puoliryhmä ja KV. Mut tarviks se hakea tuolta? Pitäis se hakea. No, mä... Käy hakee, niin voit neuvoa samalla sen radion. Oikein, mä lähden hakemaan. Laskeudut tähän sit kojot isolla. Juu. Mitä vittu? Ajatella kunnossa. Onko tieto mutta sit turvallisesta lentoreitistä? Jeps, melkein samaa, mut vetele sieltä jostain vähän kauempaa. No joo, hyvä. Mä en saa asettaa esille enää vittu. Tää rullasta vai? Tulee vaan toi vitun command ikkuna saatana, kun yrittää kakkosesta. Ei se toimi, se pitää mäpätä napeista uudestaan. Hei, meidän pitää liikkua nyt. Otetaan tuo myöhemmin. Ellei ne oo sit kato susi tuolla 8, 9 tai jos... Et sä saa rullasta valikohtakaan asettaa. Ei! Kysyt se juoksee ees. Jos me painan shiftin alas, sit se juoksee. Painapa V tai S kerran. Silleen samaan aikaan. Lähteekö se sitten? Joku sehän kävelee kun sä painat. No, säädetään tossa, kun meidän pitää nyt mennä asennoon. Mulla on melkein kilometri matkaa. Kymppi-ykkönen. Kymppi kuuluu. Kuitti. Mä oon vaan radiokokeilun lähellä. Mä ollaan liikkumassa asemmin kilometrin matkaa suunnilleen. Kuitti. Johtaja 2 on kohta iskemässä tähän itkon kimppuun. Selvä. Joka tulee läpi nyt koko ajan. Pahoittelen tästä radiomellusta, kuuluuko tähän? Ei kuulu. Mistä mä saan direct communicationin päälle? Tossa kyllä on. Nyt.
Joonas on täällä ylhäällä myös. Pistetäänkö se tulemaan sinne mun ryhmän luokse vai? Kojottimat. Susimat. Mä tuun. Kojottimat. Kojottimat. 2, 10 kutsu. Kuulo. Korjaan. Sä oot 1. Juu. 2, Edi. 10 kutsu. Joonas kuule. Joonas kuulee. No nyt tuli sit ongelma, että me saas taas tolla. Eli granaatin heiti. Ei ole. KK avas vahingossa tuleen, avataan tule. Ei kohdia tossa alhaalla. Ei sit oo paljon hyötyä, kun me saas taas asetta esille. Voi vittu, meitä ammut. Kato se nappu. Joo, tuli 6. Savikiekkoa tulee mun päälle ihan vitusti. Joo. Edi, kuuleksä muraa radiossa? Kuulen nyt. Joo. Tuo ei oo tuhottu vielä, koska Oliko se meidän lämmö? nyt tulee granaatteja. Mitä? Joo. sä Siirtykää, hengissä? verittäytykää, hajantukaa. No nyt se tuli siis. Osvatti cleaner kunnossa. Osvatti kunnossa. Cleaner kunnossa. Koitetaan liikkua sen. Liikutaan northwest suuntaan tonne Kukkulan laajalle, että saadaan tuo Ajatella. kylä kohteeksi. Ajatella. 2 myös Edi, liikkukaa aikaisempien ohjeiden mukaisesti, hyökätään kylään. Ykkönen alkaa olla asemassa tonne. Kylästä tulitetaan vaunumeitä. Kuitti. Valmiina ajatella. Osvatti ja cleaner. Minun perässä. Tulos. Suoraan vihollista tossa alla. Asemi tästä, näet sä se tää suunta 100. Saatko se? Maas. Tuli. Johto tiedottaa, me ollaan ilmeisesti granaatiheittimen tulen alla täällä. 2 ja johto.
Oota mä peräs. Pois tästä. 2, 10. Kakkonen kuulee, me ollaan tässä hiekkasäkellä, tulee tulta, niin mene. Joo, ilmeisesti se granaatinheitin, mikä on tuolla lähempänä meidän beissiä siellä kylässä, niin ampuu meitä tänne. Mä menen tohon. Joo, ilmeisesti No. joo. Ota kakkosryhmä ja hyökkää sen granaatinheittimen kimppuun ja tuhoa se. Onko kakkosryhmän johdon tämänhetkinen sijainti siellä ITKK:lla? On, ollaan täällä. Ok, mä lähetän täältä Masan ja Joonaksen sinne. Ok. Saitko eri käskyn siitä granaatinheittimestä? Sain, nyt lähtää heti kun saadaan loput ryhmät tänne. Koitti. Tässä noi jalat on ihan ok, oikeassa paikassa noi merkit. Ykkönen 10. Epinefia. Mikä näyttää? Tarvitse morfiini. Kuulolla. Kuuluuko ykkönen 10 kutsu? Kuule. Älä liiku. Älä liiku. Kuuleeko kymppi? Suomi taitaa päästä. Nyt on morfiini annettu, mikä on tila. Lisää. Kymppi ykkönen. Entäs nyt? Mikä ykkösen tilanne, onko teillä miestappiot? Ei oo mitään. Tai siis rajatila maassa, mut se on noustunut just ylös. Oota hetki, meillä on vähän tilannetta. Ajatila. Nyt siinko kätessä. Ei kuulu sun äänes. Maasatu South East, ei olla siellä enää. Tästä suoraan. Et vähän ylöspäin, otat sen pakin ilmatorjuntatykly sieltä vittuun. Siinä on 2 tankkia vierekkäin suoraan tossa aukeella. Otat se ilmatorjuntatankki eka pois. Ykkönen tuhoaa sen vaunun sieltä. Kuitti, hyvä idea. Saat sä se. Onko tuli vapaa? 10, 2. Korjaan 2, 10. Kakkonen kuulee. Mikä teidän tilanne on? Tuliko teillä tappiota granaatti-iskusta? Ei tullut. Täpärästi vältettiin onnettomuus. Hyvä. Joo, tästä johtuen minä haluan, että se tuhotaan. Eli edetkää sinne kylään ja eliminoikaa se granaatiheitin. Sain tuotaan pois. Vittu sekin johtaa. Pors? No joo, kyllä sen saa. Katsotaan. En mä tarvitse mulla ammustosta. Näkyy, että sillä on. Vittu se silka. Oi vittu. Ei tää lukitse. Mistä se lukitse? Moro. Moi. T. T. Kuuntele T. Kymppi ykkönen. Ei tää vittu ammu. Suusimme lähtee. Meni. Missä se on? Mä voin ampua. Mitä? Katsoisin, kun ei ammu. Se on tossa aukeella tuo. Mitä? Medikki.
Medikki. Mä oon haavoittu. Sinä. Suunta. Suoraan tästä niinku 100 suunnilleen. Siinä on semmonen aukea, niin siinä on pari tankkia, mun se IT-tankki pois. Mä ollaan takavara-alueella. Onko nyt on kunnossa miten? Morfinia. Kiitoksia. Jaha, sieltä tulee tappioita. Tossa se on. Siinä se aukeesta vasemmalle vähän sen alla. Suunta 912. Siinä on se. Joo, IT vaan on näitä. No, ota pois jossain. Ei lukit. Sit kakkoset levittää tästä kunnolla. Tän. Kokeiliko rajatilla jo? Joo, se kokeiltu. Me ollaan kaikki kokeiltu jo. En ole minä. Suomeen ei päästä kukaan. Taas medikki. Kakkonen. Kakkonen. Kutsu ykköstä. Mulla ei onnistunut se, niin tossa on tuo sinku takana. Ota rajatila vaan. Ei me tonne voi mennä, jos toi sinko eteen. Ei oo mitään mahdollista. Nyt sekin jää tuosta. Kakkonen ykkönen. Onks kakkosryhmästä kukaan kuuluu? Aika moni kuoli äsken. Onko johto kuuluu? Täällä ei ole ketään muuta kuin mä. Onks ketään muuta hengissä kuin ykkösryhmä? Ei ole. Tes paikallaan. Jaa, eiköhän tää ollut tässä sitten. Ei tonne voi mennä ilman sinkoa. Pois sieltä. Vai käydäänkö me kurkkit tossa niin kauan, että he ampuu ammukset tyhjyksi? Ei voi hetki mennä. Mun mielestä ne AI taisi luopua ammukset. Siinä on semmoinen hauska. Joo, Suomi tippu. Häviskö se vai? Joo. Vai tuliko se tyhjään maaliin vai? No niin, hyvä ettei kattonut sitä ketään. Siis loppuksi matsi kokonaan vai? Ei oo loppunut. Teki tyhjää. No eipä Ainakin tullut En oo vielä näyttänyt tuliko siinä maali vai mitä ne teki, kun näytti ainakin että Vaksin vaan aikaa lisää Suomelle. Jaa, me ollaan vähän pintaan. Eikä tuot vastaan radioon kukaan. Kuuleeks kukaan radiosta muista ryhmästä kuin ykkösestä? Ei se on vielä, se on 4-3 vielä. Onhan sit mahdollisuus vielä. No mut Suomen maali on tyhjä nyt. Joo, siinä loppu. 5-3. 5-3 nyt ne teki sen tyhjiin. Joo, no niin.
startti. No eipä noita oo seurannut. Hyvinhän ne on pelannut, mutta... Kyllä, kakkonen kyppi. Tuhoaa sen... Tiedätkö tuhoako Koromoroa itsenäisen. Kyppi yrittää kopterilla tuhoa Koron. Kuuleeko 10-1 kutsu? Niin on. Savikiekkoja lentelee. Joo. 10-1. Mikä se oli? Se on granaatiheiti. Horo. Vaihtaa asemi. Kaikki nortti. Kymppi-ykkönen. Kakkonen kyppi. Pikku täysin. Todennäköisesti sain tuhottua sen KRH. Varmistakaa se, kun olette noin lähellä ja... 81-ryhmä tää. Koitetaan päästä tuohon kylän laidalle. Se on todennäköisesti, jos se olisi ollut Silka, niin mä olisin vainaa. Se on paljon todennäköisemmin niin joku PTR tai vastaan. Vittu tonne. Kymppi-ykkönen kuuluuko? Eiks ne ei kuule meitä? Onko sulla oikee kanava? Te saatko jo? Oli juoksee joku. Puolella yleinen asekkeelle. Mulla on omi. Kymppi-ykkönen kutsuu. Ykkönen odota. Odottanut saatana puolta. Ykkösryhmä mun perässä marssi. Kymppi kuulolla, kerro ykkönen. Meidän singot ei toimi, me ei saada tuhottua sitä silkaa siellä pois. Joo, Me ei päästä etenemään, me ollaan aika pindown tää. Joo, olen tietoinen. Mä tuon johtoryhmän raskaan singon siihen. Katsotaan, jos mä saatais sillä tuhottua. Kuitti, me vaihdetaan vähän asemaa, me palaa siihen. Selvä. Tän lähemmäs tonne maan. Kyllä perässä vaan. Savikiekkoja. Millä sinapilla mä saan aseen takas käteen? Sun pitää käydä pindaamassa. Onko mä sulla tietoa? En mä tiedä. Surella oli sama ongelma, se onnistui jotenkin. Se kai Mä laitoin ne valikosta kakkoseksi ja ykköseksi. Primary ja hänka, niin kävin valikosta laittaa sen. Vihollista onks edessä? Mistä se ampuu? Suoraan edes vihollista. En näe kyllä. Kakkonen kymppi. Mikä teidän tilanne? Missä päin se vihollinen on? Ilmoituksia. Kuitti. Kuoli. Kunhan johtoryhmän jäsenet toteuttaa annetun käskyn, niin mä tuon kuljetuskooperateerin lähemmäksi ja haetaan teidät sen. Oot se elossa? Juu. Oot se ok? Juu. No mitä sä sitten heittäydyt
Näytät ihan kun se olisit tajuta. Niin kun silloin asettanut. Mä oletin, että se on tajuton, niin me heitin ton savukranaatin. Joo, ei mitään. Mä vaan asetta äsken sano käteen. No niin, Saat jatketaan. kyllä vieläkin. No, spämmää sitä. Painoit se kakkoseksen. Joo. Spämmää sitä. No. Super. No niin, nyt tulin mä liikkeelle edetään. Niin. Osuko? Mistä päin tuli? Ketä on maassa? Rajatila. Perkele pysyy mukana vähän se enemmän kasassa. Susi. Pandacoin kojote. Pandacoin kojote. Okei. Sulla ääniä kyllä. Rajatila. Southeast jostain tulee. Tiedoksi, johto siirtyy koptereilla hakemaan kakkosryhmää LZ-haku landing-zonelta. Susi, ilmoita tilanne. Rajatila, ootko kunnossa? Susi, mato. Kunnossa. Susi on kunnossa. Rajatila on ilmeisesti maassa. Morfiini ja sitten herätys. Mikä on tila? Joo, ihan hyvä. Mä hoidan itteni loppuun. Susi, tuu tänne. Soti. Kojotti suojaamaan. Tää, mä vien tän. Oota mä siirryn. Mennään tohon talolle. Suojaa sit kulmat kojotti, siellä oli yksi mä sain sen jännet. Lisää tulta tuolta. Joo. Niin. Torsohon. Meto toiselle kulmalle. Laittakaa Jellille äänet. Kojot. Juu. Mä liikun tohon tielle päin vähän kauemmas. Pysy siinä vielä. Mato. Tulos takas. Mä pystyn sua kulmalta ampumaan vai toiselta puolelta. Joo. Otetaan tästä suojaus tonne Eastiin päin. Tullaan muurin. Tosta rotas. Tuo vuoren Mikä päälle, on suoraan olo? Tarvitko morfiini? No.
Onko nyt? En kuule mitään mitä sanot. Okei. Tossa on vielä. Laakson pohjalta. Tuolla suoraan north-eastissä katolla pari miestä. Ne on sen verran kesken takana. Vittu kun ei näe yhtään mitä näe. Oota mä katsoin saisinko mun mitään niinku. Miten täällä otettiin mitta? Mitä? Miten tää mitta toimi tässä vehkeessä? Missä vehkeessä? Tää... Joo, isotti tossa. 400 metriä tänne katsomaan. Kuuluuko joku auto ääni? Joo vaan. Meni vaan. Toinen tipa. Kaikki kunnossa. Kuuluuko se ääni? Ei kuule auto. Kaikki kunnossa. Minä kunnossa. Lata. Kymppi, 21. Se rajatila. Rajatila. Susi on tuo. Edetään tuossa edessä olevalle northeastissa olevalle talolle, mikä on rauniona. Rajatila kärkeen. Sieltä tulee tulta edellä. Joo, mennään siihen suojan ton vuoren kautta. Tästä lähemmäs. Susi tulee viimeisenä. Ei vaan mä suojan. Siinä on ihan lähellä vihollisia. Vuoren eteen. Mä en näe. Ampukaa. Mä haavoitun. Missä suunnassa ne? Siis siinä... Tuu lähemmäs, tuu lähemmäs. Oota mä laitan ite. Rajatila, näet sä niitä? Tossa vasemmalla puolella. Rinteen alapäässä. Tuo. Näet sä niitä rajatila? Mikä tuo rinteen päällä sitten on? Rinteen päälläkin on vihollisia. Kukas. Näin siihen. Samalla Vuoro. Kymppi, 1. Taas kuuluu ajoneuvoa. Se on ne tankit siellä. Pidetään nää asemat tässä. Kymppi, 1.
katres. Saat sä lukitusta? Yksi mies sai tosta mäestä, mutta ei siinä kyllä enempää nyt näy. Siinä alempana oli. Joo, mutta ei siinäkään näkynyt, tosta kulmat näkyisi. Rajatilalla käy toi puhemerkki. Joo, mutta sitten ei kuulu ääni. Varmaan emäntä nukkumassa. Joo. Kuuluu. Hiljaa on. Joo. Oota vähän, mä siirrän suet. Joo, ihan liian kaukana. Okei, ryhmä kuulolla. Edetään tohon oikealle puolelle tietä, tuossa on noita muureja ja niitten suojassa tohon seuraavalle talolle. Tää on tossa joku 100 metrin päässä. Rajatila mene kärki. Ui vittu, suojaa. Mistä se ampuu? Takana ei näy mitään. Kaikki kunnossa. Kojotti maassa. Tuolla rinteessä. Oota. Susi, ota pois se siitä. Siellä on auto. Joo, on. Taas tää. Päätyy tän. Pois. Suojaa Susi siitä. Saat. Susi. Siirrä pois se. No kun mä yritän vetää, niin se ei vedä, saatana. Minä vedän. Mulla jää aina jumi toi äijä sen jälkeen, kun mä vetää sitä. Sä et saa singolla siihen rajatulaan. Ai saatana. No taas siinä nyt perkele myös sivuun. Miltä se ukko näyttää? Peitä jos koittaa painaa. Verta laitetaan vähän sen. Tulee. Olikohan tää nyt sitten jo 3. morfiini? Miltä näyttää? Joo, tää on taas hyvä. Tuolla mäessä ylhäällä jossain on yksi. Tuu näyttää osuus siihen. Alemmin. Ei pysty ilman tukea oikein ammumaan. Rajatila maassa. Ei oo. Tossa toi seisoo.
Kymppi. Lippu. Hyvä. Eikö se siellä ei liikukaan? Joo, kyllä nyt. Kyllä kuuluu. Ottakaa Mikä se teidän tilanne? Ollaan kylän southeast puolella. Southwest puolella, sori. Just saatiin yksi teknikaali tosta tuhottua. Koitetaan edetä lähemmäs kylää. Kuulostaa hyvältä, meillä on seikkailu tossa. Lisää vihollisia siellä teknikalin luon. Menossa teknikalille. tulta. Yksi juoksi ohi. Yksi on varmaan mennyt siihen teknikaaliseen. Ei. Yksi on sen takana. Ei tuli sees. Lähdetään liikkumaan. Eli mitä mä sanoin aikaisemmin, että tuota muureja pitkin liikutaan tonne seuraavalle talolle oikealla puolella. Rajatila kärki. Kaikki kunnossa. Mennä. Liikkuu. Mitä? Oot sä jumis? Oot. Noniin. Noniin. Liikkuu. Rajatila. Oikein. Cleaneri ja asfaltti. Minun luo. Joo. User disconnected from your channel. Asemiin tähän. En näe oikein mitään. Pääseekö tonne katolle? Se on kyllä aika murha. Mennään kattoo tuosta ulkopuolella. Mä oon haavoittunut joka raaja. Mulla menee hetken paikkoihin. Joo. Ykkönen asemista tässä. Tulkaa taas talon sisälle toivottavasti. Rajatila, suojat tästä kulmalta ovelta. Otan tän toisen oven. Mä otan vasemman jalan. Itse asiassa mä en pysty paikkaan näitä. Mulla on varmaan eikö ne oo mennyt jo noin kaikki sidevälin. Ykkönen tiedoksi. Ota vasemman raskaskonekiveri tulittaa vihollissotilasta, joka aikeessa ampua teitä. Mennään tohon talon sisään. Siis vihollissotilas. Kuitti. Pusikot ei häiritä. Asemista. Northeast. Suoraan eteenpäin sitä tietä. No. Kuitti. Älä liiku. Joka kerran kun se liikahti, se painaa jotain muuta kohtaa. No mä liikun. Ja, mut se käsit päätä. Onks meillä mitään niitä tankkeja vastaan? Onhan meillä kertasinkoja vaikka mitä tuolta kopterista saatuna. Saataisko me jotain tänne meidän asemiin? Joo, tehdäänpä sillä lailla, että hyökätään koko porukka sitä teidän asemista sinne kylään. No, ykkönen kuuli, pidetään nää asemat rajatila edelleen. Tarvitsi verta. Eli Edi, ota ja viet ryhmäs tonne ykkösen asemiin. Me tullaan sinne myöskin. Edetään sillä tavalla, että... Vasen jalka vielä, vasen jalka, tuu takas.
tien vasenta puolta, Tukunen. kakkosryhmä tien oikeata puolta ja Kysy hyökätään tonne kylään ja paikallas. vallotetaan se täältä Kukkulalta ammuskelu ei näytä toimivan. 10-1, vasemman puolta en lähde liikkumaan, se on täysin avointa. No nyt oot Tietenkin valmis. siinä vaiheessa kun ne rakennukset alkaa, en mä tarkoittanut, että teidän nyt sinne tarvii mennä. No kuitti. Mikä täällä on tilanne? Kojotti olisi voinut ottaa multa repusta nyt siteitä varmuuden vuoksi. Varmaan kuulitte tilanteen. Eli kakkonen tulee tähän meidän asemiin ja pidetään tässä. Juu. Odotetaan niitä, saadaan kertasinkoit tästä nyt juttuja. Mikä toi ajoneuvo ääni? Siellä on 2 ajoneuvoa, ne kuuluu vaan niin kauas. Kato. Kuulostaa vaan, että tulee koko ajan lähellä. Kojotti, ota tää vestiovi tosta. Rajat. Vihollinen siellä mäellä. Me liikkuu melkein tohon seuraavaan. Ne alkaa noin seuraavat. Päästä. 1. Tulkaa tän sauttipuolelle. Sautti eestä. Ilkutaan tohon seuraavalle talolle eteenpäin. Siinä alkaa kummaltakin puolelle talot, niin sinne suojaa. Niin ajatellaan tässä se oikein puoli talossa, mutta vasemmalle puolelle suojaa. Mä en tule vasemmalta. Talon sisän kautta kiertäkää rajatila Kojotti. Susi jää tähän kulmalle, Mato ottaa tän vasemman puolelle. Mato on alhaalla. Kuit. Mistä se ampuu? Vihollinen maa. Hommat ok. Nyt on takaisin. Ja kai kuuluu vuoret vaan sille. Noniin, Aikin. mikä olo? Päässä jomottaa sykki. Tai morfiini saas. Lisää vaan. Mä annoin jo yhden sulle. Ootan, onkohan mulla itellä enää? Mulla ei itellä enää mitään. Mä annan sulle morfiini. Noniin. No jos se voit ottaa kyllä repuston, mutta jos sulla ei oo. Voisi ottaa muutama ihan vai varvuoksi. Tää 2 ja päntäkeitä. Joo, 2. Itses no joo, saat niitä mun Mitä? Mä otan vaan mun reppuun ne, että tiedät sä saa sit sieltä jos nyt tipun. Niin sieltä sanu otettu. Rajatella mikä se on tilanne. Koetti rajatella, onks kaikki ok se?
on yksi piikkilällä kuin edessä. Koitti rajatella kuuluu. Onko jotain ongelmia tässä puheen kanssa? Kuka ei vastaa mitään? Se kuoli. Kojotti, kuulet sen mua? No ei, kun mä kauhea tuli. Mitä? Mikä ykkösen ja kakkosen tilanne on? No kun mä yritin Ykkönen on tapata täällä sen edelleen jälkeen, asumassa. kuka oli tuolla katolla, mut kun se ei osunut. Ajatila, älä mene. Kakkonen on nyt sillä pienellä talolla. Ykkönen on siirtynyt siitä vähän eteenpäin, mistä alkaa nää talot. Tulkaa tänne. Mato. Voiko mennä ylös tästä katolla? Me vaihdetaan puolta kohta. Tullaanko sinne tien pohjoispuolelle vai eteläpuolelle? Tulkaa saattipuolelle, me liikutaan norttiin tästä. Johto pyrkii tukemaan KK:lla teidän etenemistä sen mitä nähdään nyt niitä vihollisia siellä. Me yli vaan. Joo. Tien vasemmin. Varmista kulma tää oikein. Toinen kulma. Tie varmasti. Tuun yli. Joo. On yli. Ykkönen siirtynyt norttipuolelle tiet. Koitti. Mato, millä mä saan ton lisätähtäimen tästä pois? Sitä ei saa, se ei toimi siinä mun mielestä. Se on vähän paska, se on niinku tyhmä kun se sais käännettyä. Yksi vihollinen. Tuon moskejan juurella. Ihan siinä, ammus. Onko siinä lähellä? Mun pitää siirtyä lähemmäs. Oota, älä mene. Terä. Me vaan edellä. Ykkösryhmä perästä. Vittu näitä saa ampua paljon. Mistä me ammut? Mission failed. Ammuitteko te tärkeän kittapattavaa? Mitä tapahtuu? Kuoli. Hostakit kuoli. Kuka perkele? On tässä mullakin on. Mistä näitä siviilejä? Toi ampui, sillä oli ase kädessä ja mä ammuisin. Niin, se ampuu mutkin. Niin. Siis monsteri. Nää kestää ihan vitun paljon nää viholliset. Jopa Saa päälaakeen. Niin. Siis siihen saa päästää koko lippaallisen. Ja silti se itse kuolee. Niin näyttää joo. Niinku Mikähän tässä nyt on mättää? 762 teki vähän onneksi maakkia. Ei, kyllä mä melkein... Yhteen ukkoon joudun pistää jotain 4-5 sarjaa. No. Jos toi viimeinen kaveri mä ammuin just kun tuli toi faileri, niin sillä oli ase kädessä tossa. Joo, sillä oli siellä yläkerrossa mitä ammuit. Ei, mä olin siellä alakerrassa moskejan juurella oltiin äsken. Niin, mutta ammuit ylöspäin. Toiseen kerrokseen äijä. En ampunut. Ei Mato ollut KK-mies, kun Mato oli ryhmänjohtaja. Mä ammut. Ja ammut ihan oikeeta miestä. Minä ammuin sitä samaa äijää vähän aikaisemmin, mutta en osunut. Joo. Onpa kyllä kummallinen tuo vihollisten osuman sietokyky. Meillähän oli kerran aikaisemmin oli semmonen, että kun me pelattiin silloin sitä panssarivauntotehtävää, niin jalkaväki ei kuollut ollenkaan. Mut sillekään ei niinku selvinnyt silloin, että että mistä se johtuu, että se teki silleen. Mä luulin silloin, että se oli LV-skriptin syytä, mutta ei se siitä johtunut. Nythän tässä ei ole mitään skriptiä, millä ne spoonaa, että se ei voi olla mistään semmoistakin. Sekin saattaa olla jotain niitä RHS. Joo. Varmasti kyllä löytyy hyvin ihmeellisiä tukea, mitä ei uskoisi. Mutta täytyy sanoa, että tähän asti oli kyllä tehtävä tosi hauska mun mielestä.
Harmittaa, ettei vieläkään saatu läpi tätä, mutta... Siis toi kesti ihan perkeleesti, singot ei toiminut. Joo, se sinkojen toimiminen on semmonen juttu, että se on nyt joku aseen juttu. Se aseen päivityksen jälkeen niin ei niinku pysty lukihteen enää singolla mihinkään. Ne on todella Pitääkö ne omituista. ohjata perille? Se on niinku ohjaus. Ei kun se ei suostu ampumaankaan. Kun ei lukitse, niin ei ammu. Mm. Pitäisi olla niitä kertakäyttösinkoja, mitkä menee vaan eteenpäin. Niin. Semmoisia sinkoja, jotka ei ole lukittuissa, mutta Javelin lukihti, kun mä kokeilin ampumaradalla. Ei siinä varmaan vaikuta siihen, koska se on RHS. Hei, katos. Niin voi kyllä, olla. kyllä mä sain ammuttua Titanillakin. AA-Titanilla pystyin ampumaan. Siellä ampumaradalla ja silloin se lukitti. Nyt mä olin niinku teetä ja sitten kun se ei päästä ollenkaan sille... Joo, mullakin AA-Titani. Mullakin AA-Titani sen kyllä niin lukihti. Mut se Titan, se lyhyt, millä ammutaan niinku näitä antitank-ammuksia, niin se ei luki, se ei niinku reagoi mitenkään. Minä menen nukkumaan, toi mä rupeaa olemaan kypsä tuolla. Aha. Öitä. Meillä oli minun mielestä kakkosen kanssa tosi hieno reissu. Susi, mikä sulla kuuluu? Harmi, että tää nyt loppui tähän perikulla. Oi helvetin 16. Kerrankin pääs pelaa kunnon armaa. Sunnuntaina sitten. Tää on teidän. Kakkosen kanssa oli ihan mukavaa hommaa. Joo. Siellä tuli vihollisen vastahyökkäyskin. Joo, siis kyllä me päästiin hyvin etenee muuta, mutta... Tuossa on teillekin. Ei kannata katsoa. Mikä toi on? Ei kannata. Se on toi äsken. Hyi Jeesus. Multa meni näköä. Ei se oo kummakaan, että Suomi hävisi. Kahta varmaan. You didn't even want me around. But now I'm back to let you know that I can really shake 'em down. Mulla ei näy edes tää mitä. Se on vaan parempi. Todellakin. Joo. Joo, vähän ongelmia näköjään vielä noiden modien kanssa. Tässä ainakin toi Medikillä ne näkyy ne jalatkin sitten ihan kunnolla. Kun siinä ensimmäisessä kierroksessa ne oli sinne jonnekin maahan piti katsoa. Mikähän siinäkin on, se vaihtelee. K-City Marketin hinta... Varmaan se, että nythän tuossa oli pohjalla ihan vanilla NATO-ukot, jolle oli kitetty vaan sitten noi kommiuniformut. Totta, siinä toisessa edellisessä oli RHS, RHS, jonka sitten taas ei varmaan ole vielä kunnolla konsta. Ois pitänyt kitata nekin, vittu. Meikä tekee aina sen niin, että mä teen sillä lealla ne loadoutit noin NATO-vanilaukkoihin. Niin se pitäisi tehdä, ei kannattais käyttää noita RHS-ukkoja vaan suoraan. Sillä on jotenkin niin omat kuviot tulla RHS. Hei, siellä näkyy telekkarissa musta joutsen.
K-City Marketin hintarallissa on nyt hinnat sileänä. VIP-appelsiini ja omena täyspehut. K+-kortilla 4 tölkkiä 2 eurolla. Joo, aina jos pelaajia on, niin on pelattu sunnuntaisinkin. Okei, eli muuten torstai-päivä. Niin, torstai on aina 8:30 aikaan, sunnuntaina sitten vähän myöhemmin. Aina sen mukaan, miten porukka nyt saapuu paikalla. Joo. Monelta? No sen mukaan, miten porukka nyt saapuu paikalle, mutta sanotaan tuolla 9:30 maissa varmaan aika realistinen aloitusaika sunnuntaisin. Eipä oo kyllä koskaan vielä varmaan aloitettu 20:30 niin kuin sanot. No ei. Hinatkaa sitä aloitusaikaa aikaisemmaksi. Eikä pysty aloitusaikaa kumminkin. On tämmöisillä lapsellisilla miehillä niin aika mahdoton tehtävä 8:30 aikaisemmin paljon päästä lähteä. Minäkin olen tehnyt diilin vaimon kanssa, että 8 torstaina minä häviän ja that's it. Se on semmonen ota tai jätä diili. mutta se on niinku kaikissa parisuhteissa niin näitä pitää valita ne taistelut, että yhtenä iltana se voi tehdä, mutta ei enää 2 iltana viikossa. Sitten mennään niinku ylitetään rajaa. Joo, jos mä käyn yleensä pääsen vasta siinä 8 aikaa niin kunnolla. Kyllä mennään. On kyllä hienoja nuo Pohjois-Korean telot. Asiasta aina se pääs. Eikö nyt ne on käyttänyt IT-tykkiä? Ne telotti niitä kenraaleja. Kenraalia oli liputellut Kimiä suoraan, niin se sai vähän IT-tulta. Eikö se ollut se nukahtaja, vai onko ne telottanut nukahtanut ja sitten se oli puhutellut pari kertaa sitä suoraan. Jaha. Edellinen eikö saanut sen granaatiheitin keskityksen? Joo. Se on niinku ihan hyvä elävä harjoitusmaali. Isis teki samaa. Live Leagueissä oli sit video. Menin katsomaan. Ei kannata. Mitä? IT-kanunalla. Oho, Korengalvalle on tehty arm. Mikä Valle? Korengalvalle. En tiedä, ootteko kattonut sitä dokumentteja. Restrepo on niin menee niinku alkoi vaan tyypit, jotka laitettiin Afganistanin komennuksella niin kuvaamaan sitä jo lentokoneessa sitä reissua sinne. Se oliko se korporaali vai alikersantti se Restrepo vai mikä hitto se oli? Eikö se ollut medikki? Joku semmonen niin. Se Restrepo oli yksi niistä 3 kaverista, jotka sitä kuvasi sitä juttua ja sitten se Restrepo kuolee siinä yhdessä tulitaistelussa ja sitten ne nimeää semmoisen outposti sen Restrepon muistoksi niin sen nimellä. Se on niinku se on alusta loppuun asti rähinää melkein se. Siellä niinku jätkät itkee välillä kun väijytykseen joutuu niin shokkitilassa kun kaveri kuolee vierestä niin se vaan itkee siellä puualla ja toiset yrittää raahata sitä pois sen tulee keskeltä. Se on niinku tosi semmonen television kautta ei varmaan sen lähemmäksi todellista sottaa pääse. Se on rähinää. Sitten taas se tympäsevä sota varmaan tulisi tossa Generation Killissä. Mikä on kyllä erittäin mahtava. Se on aivan loistava leffa. Tai minisarja. Noin nyt on oikeita sotilaita, eiks niin? Joo, toi Restrepo on ihan todella. Oot sä Armadillon nähnyt?
Se tanskalaisten rähinä tuli vaan mieleen. Joo, tiedän sen, mutta en oo päässyt näkemään sitä. Joo. Kannattaa katsoa, niissä on kyllä hyvin saman sävyiset kansikuvat kuin IMDb:stä katsoo. Yeah. Varmastikin sisältö on hyvin paljon samaa. Niistä saa vähän erilaisen kuvan siitä sodasta kuin esimerkiksi siitä Generation Killistä tai elokuvista. Et se ei olekaan ihan niin sellaista hilipatiheijaa voitosta voittoa, vaan se on, että voi vittu, ei tästä tule yhtään mitään. Joo, ei ne oikeastaan niinku niiden suurin voitto on sen Restrepo Outpostin tekeminen ja sitten sen jälkeen ne onkin jatkuvasti tulituksen alla, ettei ne pysty oikeastaan mitään tekemään. Se Restrepo Outposti on ihan jatkuvassa. Mistä sen saitte leffa? Mistä tämä? Netflixissäkin on toi Restrepo Outposti. Onko? Eikä oo. On ainakin ollut. Jenkkiflixissä vai Suomi? Jenkki. No niin. Se oli se, mikä se Miinan polkijat, kun ne kävi niitä. Hurtlockeri. Bomb Squad ihan oikein. Vittu, siis se toiminta mun mielestä niinku, okei, siis tietenkin se on ihan suht reaalisen olon, eikä liikaa semmoista, on siinä vähän semmoista jenkkimeininkiä kyllä, mutta siis mä mietin vaan, että mitä vittu ne tekee, siis se on jotenkin niin turhaa se joku tienputsaus niilläkin. Et käydään vähän putsaa tietä ja lähdetään yöksi pois, niin yöllä kaivaa lisää ja aamulla mennään taas vittu tekee samaa hommaa. Se on se niinku, mitä vittu? Aika hauska Netflixissä, niin Restrepo kun hakkee, niin löytyy kaikki sotaleffat. Ei millään tavalla. Ehkä paras tollain, onko se nyt Iraki vai Afganistan, toi sellainen kuin What Winning Looks Like. Siitä tulee aika hyvät fiilikset, kun sen katsoo. Mä oon vissiin nähnyt sen. No siinä on just, että kun ne niitä yrittää kouluttaa niitä Afgaanin omia poliisijoukkoja armeijoita, että minkälaista porukkaa ne niinku sitten on. Käy siellä välillä panelemassa pikkupoikia. Just sellaista vetelee huumeita siellä poliisiasemalla ja jep. Niinku kuvitella, kuinka turhauttavaa hommaa voi olla. Joo, tuo Bomb Patrolkin on semmonen, vaikka se on ihan viihdyttävä sarja ja kannattaa katsoa se Netflixistä, niin se on siitä huolimatta niin semmonen aika siloteltu kuva siitä. Se istuvat panssariautossa ja robotin lähettävät sitten viemään C4 ja räjäyttävät IEDin paskaksi ja jatkavat taas hommia. Se oli parempi se Inside Combat Rescue, se missä on ne PJs, pararescue. Joo, se on YouTubessa vissiin, eikö ookin? On varmaan sielläkin. Olisikohan Restrepo muuten YouTubessa? On näköjään Restrepo Full Movie. Heitäpä linkki. Jos se on tää... Ei, this movie has been removed. Ei oo. Mä veikkaan, että... Ei, nää on kaikki nää, missä on Full Movie, niin nää on kaikki... Click the blue link in the description. Sillä, että click here to load virus. Movie.exe. Kojottu toi Galactic Civilization julkaisu tuli nyt. No tuli. Joo, ja What Winning Looks Like. K-City Marketin hintarallissa on nyt hinnat sileänä. VIP-appelsiini ja omena... Se oli hyvä kohta se, kun näyttää, että tossa on, tolla jätkä on Taliban, että sellainen ihan niinku taistelun kovettama jätkä ja sit näitte mitä nää kouluttaa, ne on tuollaisia velttokulleja.
Tämä on Vicein tekemä. He's also been No reporting hyvin from Afghanistan for a number of years. He was first embedded with British forces around 2007. Olis niin, että sinne tuli joku tärkeä jenkkikenraali ja jotain ihan turhan päivästä joutua tekemään sen takia? So we're gonna watch Niin se aina documentary, menee. which is called This is what winning looks like. Mä muistan vieläkin, kun Kainuun prikaatissa jouduttiin lakaisemaan se saatanan katu, mikä kiertää sitä prikaatia, niin sen takia, että joku everstiluutnantti saa ajaa semmosella helvetin vanhalla autolla sen kadun ympäri. Se niinku mitään tolokkua ollut siinäkään hommassa. Jännissoin hetki. Mä sanoin puheloiselle, se ei kyllä ollut PVn komentaja vielä silloin. Sanoin, että terve, men käynnistää voimakonetta tai jotain. Siinä oli oikeastaan kenraalien tapaamiset. Hei, oli hyvät matsit tässä näin, niin meikä poistuu nukkumaan. Jepu. Otetaan taas joskus. Moro. User disconnected from your channel. Mistä mä nyt löydän ton restrepon? Ei sitä ole kyllä mistä. No, mä lainaan sen internetistä, mistä sivusta kehtaa ladata. Piraattilahti. Onko se, eikö se nyt os, mihinhän se nyt nykyään vie? Sponsored link. Osta tämä verkko-osoite. Menet semmosen kuin torrents.eu ja haet sen sieltä, niin sit se antaa sulle linkkejä sinne. Vähän epäilyttää tää saitti. Kaikki IFYssäkään ei ollut. Tommosesta paikasta haet sitä. Ei missään nettivuokraamossa. Mikä se oli se resterrepo? Joo. 72p. Noin kirjoitettu. Vittu. Oi. 6 peeriä. Tuossa on linkki. Joo, torrentilta minäkin se aikoinaan muistaakseni katsoin. No täältä sen tää kehtaa ladata. Olitteko te sen Jetstreamin nähnyt? Mikäs se on? Kanukki F-18 pilottien koulutus. En oo. Se voisikin olla mielenkiintoinen. Otasko se on mulla? Katoitteko te siitä kopteriporukasta, kävi pelastelemaan niitä? Mulla on se, en oo muistanut katsoa, mutta mulla on se on YouTubessa se. Joku laittoi linkin siitä. Inside Combat Rescue. Niin. Missähän toi torrentti nyt oli? Se on mulla siis, mä siidaan sitä. Se ei oo missään, muistaakseni Public Trackerissa. Pitääpä etsiä. On kyllä ootan siihen DCS, sitä F18 niinku kuuta nousevaa. Ja se kyllä Leternäkin se F14 on kyllä kans niin pornon näköinen. Niin, jotenkin pystyy luottaa enemmän. Leternäkin. Kyllä, totta. Tossa. Mä taidan olla tällä hetkellä ainut siidi. Mulla on mukaan U-torrenttia itse. Jetstream. Joo, se oli YouTubessa pitkään. Sitten se lähti sieltä pois. Harmitti.
Joku DNA-internetti sitä nyt lataa musta. Mä yritän. Minä? Mistä sä otit? Jos sinne Jetstreamia tarkoitan. Joo, no niin nyt on seuraavakin. Täältä IP:tä voin ruveta latele. Eipä sen. Joo, hyvin mikä tää Jetstreami? Kanukkien F-18-koulutus. Se on ehkä kiinnostavin noista lentohommista, mitä on katsellut. No Kalle 01:stähän tää pyörittää tää sama kaista. Niin, olisiko mulla rajoitus siinä? Ainut vaan, että mä en pidä torrenttia auki. Hyvin harvoin. 4 mä tätä. Mä otan tän myöhemmin pelattavaa. Joo. Pausella jätän ton linkin. Restrepo. Vai voiko sun huomenna laittaa sen vaikka päivällä nyt kun tästä on puhuttu, niin mä voin jättää sen päälle. Laitako päivällä noin muut sai, mutta mulla menee tohon kuunapille kaikki. Kätevä. Vaikka etänauhojailla. Hirveesti ei enää viitti lataa. Mitä? Joo. Niin. Mä en hirveesti torrentteja viitti enää latailla tai muuten kanssa. Ihan ammatin takia. Sama. Se on vähän ehkä. Ei, Netflixistä löytää melkein kaikki mitä tarvii nykyään. Ehtii katsomaan. Jotain sarjoja tulee otettua. Mulla on ihan vitusti leffoja ja kaikkea tommosia tuolla, mutta kopioinut niitä lähinnä kaverilta. En niinku jaksa. Popcornista katsoin toi Interstellarin, kun oli pakko nähdä sen. Mä kävin elokuvaa. Se on kyllä hyvä leffa, voi Jeesus, että ai se Interstellar. Niin. Ei, kun se oli toinen elokuva, mikä oli avaruudesta, mikä se on. Enpä sitä Interstellaria ehtinyt katsoa. Nimenomaan sen takia se oli loistavaa, että siinä oli ihan niinku kohtuu hyvä juonikin, mutta sitten vielä se, että siinä se tiede oli niinku nykytieteen tuntemuksen mukaan niinku ihan todellista. Että kaikki mitä siinä tapahtui, niin on niinku ainakin teoriassa täysin mahdollista. Se oli aika loistava leffa. Varsinkin tykkäsin siitä kohdasta, kun ne meni sinne Se on hyvä leffa, siis siinä on niinku just se ajatus, mikä se homma toimii, mutta tosi makea, mutta ei se niinku mikään niinku järisyttävä mun mielestä ollut, niin tykkäsin siitä niinku. Joo, ei se mikään niinku juonellisesti mikään kaikkien oikein huippuleffa. Mutta se kokonaisuus oli mun mielestä aivan loistava. Joo, oli kyllä. Kifi on aina kiinnostava, varsinkin kun tuossa niinku vähän niinku mentiin ehkä niinku koitettiin niinku oikealla systeemin kautta. Hyvä elokuva oli ainakin Guardian of the Galaxy. Se oli hyvä leffa kanssa. Mäkin tykkäsin sitä ihan älyttömästi. Mä olin tosi epäileväinen puhuva pesukarhu ja mitä. Ei voi mennä vikaan puhuva pesukarhu. Mä olin silleen, että tää ei voi onnistua, mutta sitten kun mä katsoin sen leffan, niin mä niin nautin koko. Se oli niin hyvää viihdettä, semmoista just aivat narikkaa actionia, perinteistä semmoista kunnon rytinää ja räiskettä. Niin, rytinää ja räiskettä, hyvää huumoria, sinne sekkaan vähän se ja kaikkea muuta. Tämä on aivan loistava leffa. Ihan hyvin. Kaikkien leffojen ei aina tarvii olla niin tolkuttoman vakavia. Ei todellakaan. On hyvä kuin jotain semmoista, missä ei tarvitse ajatella. Minä harhaalta näytä ja menee tanssimaan sen eteen. Mä en oo nähnyt sitä vielä. Ai. Kannattaa katsoa. Muuten
Icebergin alennusviivat Steamissa. Ja Ifi tai just avaruuspelejä. Paljon pelejä mitä ei oo pelannut, että... Galactic Civilization julkaistu ja Star Trek 2 iso päivitys. Mä rupaan kattoo tätä What Winning Looks Like. Mä oon kattonut, se on ihan hyvä pätkä. Joo, palaillaan. Yes, moro. User disconnected from your channel. Mikäs toi on? Oliko eiliset lennot vai toissapäiväiset? Eiliset. No, tulee aika nopeasti taas. Hyvä vinkki. Joo. On se vaikeet välillä. Pitää kyllä jos noin näkynyt, niin kokeilen tän ropellikoneella. Tekis mieli päästä niillä parraamaan alas. Hauskaa touhua. Niin on. User disconnected from your Niitä channel. misoja vaan vähän. Mä en oikein yhtään keksi, mä vaan hostaan. Niitä ei oo paljon. Se on varmaan vähän odottelee noita sitä uutta kenttää. Niitä Harmi vaan. No, milloinkin vois lentää jos porukkaa. Se uutta. Tai sit noita vanhempiakin ihan mitä vaan. Joo, et tullut taas 8 osaa toi yhteen sarjaakin saat. Mikä? One Piece. No. Jakso 684. Computer says you're too tight. I got this. Crossing the street. Tulee sitten näistä videoista, mihin ajatus katkesi. Tän iltaisista tappeluista jotain videota johonkin. Joo, Monsteri laittaa. Onko sulla se Monsterin kanava? Ei varmaan. Mä laitan.